Oho, nyt on yö. Sitten Pingu menee äkkiä tänne kotiin. Pingu juoksee kotiin äkkiä. Kato, miten hieno koti Pingu on. Sitten Pingu menee harjaa hampaat. Mitä? Kun aurinkon kuu nousee tuolla. Ja sitten Pingu ottaa tuolta vettä vähän. Ja pesee hampaat. Ja kato, kuu nousee siellä. Tuu. Äkkiä nukkumaan. Äkkiä tuttuu. Nyt Pingu nukkuu. Mikä nyt Pingu heräs. Ja sit kato, aurinko nousee. Sieltä nousee aurinko. Ja Pingu lähtee ulos. Tuo. Siellä on Pingun jääkaappi. Ja Pingulla on jääkaapissa kalaa. Tää. Ja sit siellä on onkivapa. On. Joo. Ja sitten Pingulla on tossa työpenkki. Siellä voi tehdä töitä. Ja sit tossa Pingu voi aamulla harjata hampaat. Pingu harjoittaa päät. Ja sit Pingu menee tähän kalastamaan. Otetaan tosta onkivapa. On. Ja sit, oh, lehmä! Lehmä. Hei, lehmä on uimassa. Lehmä. Kato, lehmä ui. Apua! Lehmä, tuu pois sieltä uimasta. Hyppää. Lehmä ui. Mennään katsomaan lehmää. Kato, lehmä ui. Haloo? Lehmä tykkää uida. Katso, se ui siellä. En! Mennäänkö mekin uimaan? En. Pingviinit on hyvin uimaan. Hop! Noin. Ja sit mennään tuonne tähän. Hop! Akku, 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 Pingu, Pingu. Oh, kato. Pingu ui. Otetaan vähän happea. Se ui siellä. Hei, Okko! Minä olen Pingu! Ja nyt Pingu menee tuonne sen kotiin. Tippi, dippi, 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 dippi. Dippi, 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 dippi. Kato, siellä on sun koti. Toti. Oot sä nähnyt mitään noin hienoa ennen? On. Kato, siinä on sen maja. Maja. Se on tällainen lumimaja. Se on Pingun koti. Toti. Joo. Kato. Sinne. Hop! Noi, nyt se meni, kato sinne. Nyt se kelluu tuolta. Kato, nyt täytyy odottaa, että se vapa menee tonne. Tai siis toi Noi, noi, ai! Kato, me saatiin kala! Täällä! Joo! Jee! Yeah. Jee! Yeah. Ei jaksa enää. Mennään syömään kalaa. Haluatko mennä syömään? Pingu lähtee nyt syömään. Dippi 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 dippi. No. Se on. Tonne. Tonne. Ei meillä ole kiveä. Ei me voida tehdä uunia. Täytyy käydä hakemassa kiveä. Joko? Käydään hakemaan kiveä. Ja siellä onkin toinenkin kala. Laitetaan kalat tänne jääkaappiin. Näin. Näin. Ja otetaan lapio vaan mukaan. Ja sitten mennään hakemassa kiveä. Joo. Mä ajattelin uimaa. Joo, ne oli uimaa. No kato, siellä on kana. Tänne. Hop, hop. Kana hyppii. Mitä kana tekee? Kana hyppii. Kana lentää siellä. Lentää. Me mennään hakemaan nyt kiviä. Ja kukkia. Mistä? Voidaan ehkä ottaa yksi kukkakin mukaan. On. Hop. Hop. Eli me tarvitaan ei me voidakaan tehdä sitä vielä. Me tarvitaan puuta ensin. Puu. Käydään hakemassa kartaa yksi puu. Otetaan joku pieni puu, niin sitten tämä metsä ei mene tilalle. Puuta. Joo. Kato, Pingu on metsän vartija. Pingu on tämmöinen ekologi. Tiedätkö, mikä on ekologi? Täällä. Joo. Tästä saa männy. Otetaan noin männyn varvot tästä tarpeeseen, niin voidaan istuttaa lisää puita. Pingu. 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 Kaataa puuta. Noin. Tok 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 tok
Mistä tää on? Kukka? Tuhta. Ihana kukka. Mennä äkkiä. Kato, siellä on maja. Siellä on meidän maja. Mitäs tuolla on? Kana. Kana. Pingu, kana, joo. Pingu hyppää tonne. Voi, voi. Ei, siitä tää ylös. Hop. Oi, nyt tulee yö. Kato. Nyt menee aurinko, menee piiloon. Voidaan sillä aikaa vielä katsoa tuota. Mitäs siinä lukee? Siinä lukee Natural Reserve. Conservation Area. Joo. Tää on kato pingun tämmönen tota... Oi joo, nyt tulee yö, apua. Tää on pingun tämmönen tota... Pingun suojelualue. Nyt äkkiä nukkumaan. Kato, nyt tulee pimeä. Kato. Aurinko laskee. Hei hei aurinko. No. Ja aurinko laskee verkkoa mistä on. Nyt onkin aamu. Aurinko nousee. Noin. Me oltiin jo täällä. Ja nyt voidaan rakentaa nyt ottaa hakku. Rakennetaan puuta. Puuta. Aittaa puusta. Sitten rakennetaan vähän keppejä. Noin. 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 Ja sit saatiin kato hakku. Nyt mennään kato vähän louhimaan. Tosta vaan tulis hiekkaa päälle. Tai soraa. Hiiltä. Pingu ei tarvii hiiltä, kun pingu on ekologinen. Pingu käyttää vaan polttoaineen puuta. Noin, ja nyt meillä on tarpeeksi kiviä. Otetaan. Nyt tähän tota. Pingu rakentaa nyt uuni. Uuni. Että voidaan kato paistaa kalaa. Mitä kalaa? Joo. Joo. Noin. Siinä on uuni. Kato. Siinä oli kalaa. Kalaa. Noin. Noin. Nyt paistetaan. Ja siinä on kala kädessä. Hui, hui. Oi, apua! No, ei haittaa. Nyt laitetaan kalat tonne paistumaan. Tänne kala paistuu. Pippi, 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 pippi. Oo! Paistettua kalaa. Voi harmi, kun tuohon tuli tämä reikä. No. No, mennään tähän. Ja nyt Pingu syö kalan. Kato, siinä on kala. Oi. Oho. Taas tuli uusi tuollainen aukko. Mitä me toi korjataan edes? Hirveen raskasta. No, tähän voisi tehdä kyllä vähän isomman tuon, niin voisi kalastaa. Nyt Pingu syö kala. Kato. Kauheat tuhoa saatiin aikaa. Tuollainen hirveen monttu. Tuossa on Pingun koti. Tuossa on Pingun tuollainen. Piilo. Piilo. Nyt Pingu menee uimaan. Hoi! Apua! Apua. Mikä se on? Se on tuollainen vesi, veden alla toimiva valo. Mikä Pingulla on siellä? Nyt Pingu ui takaisin pintaan. Ottaa happea. Ja takas menee. Pingu ui. Pingu on hyvä sukeltaa. Noin. Ja lammas! Mennään keritsemään lammas. Tuh! Nyt saatiin villaa. Kiva. Itse asiassa tietsaukko, että jäätä voisi korjata villalla. Tai siis oikeassa maailmassa pystyy. Että jos tekee lumi tuollaista veistosta vaikka jään alle, niin voi laittaa siihen villaa, niin se villa jäätyy. Laitetaan tuonne, kun täällä on villa juttu. On. Oho, väsyttääksä? On. Kato, nyt aurinko laskee tuolla. Aurinko laskee, Pingu menee nukkumaan.
Ota miten kaunista. Mennään talon katolle katsoa, mitä aurinko laskee. Mä teen Lampaat ui siellä. Ja ilta uinneilla. Ja sit pingu menee nukkuu, kun aurinko laskee. Hypätään sisään tästä meidän elikon salareitistä. Hop! Oi, ai, ai! Ei, ei. Ja nyt pingu menee nukkuu. Pingut ei kyllä oo yöeläimi. Hirveen pimeetä. Pingu pelkää tuulta takia. Apua. Apua. Kiinni. Kato mitä kaunista. Sano, Arvo, mitä noi on? Tähtiä. Joo, se on tähtiä, sanotaan. On. Tuo. Tähtiä.